Mä ajattelen opettajia, niin mulle tulee aina mieleen opettajista mun ihan ensimmäisen luokan opettaja. Elikkä mä olin Myllykallion kansakoulussa Lauttasaarissa vuonna 1976. Se oli silloin kansakoulu. Aloitin kansakoulussa ja mulla oli opettaja nimeltään Maija Anttila. Ja hän oli jo silloin vuonna 76 tietenkin ekaluokkalaisen muistot on, kaikki opettajat vaikutti hirvittävän vanhoilta. Mutta hän oli kyllä muistaakseni, ja sen verran kun on katsonut vanhaa luokkakuvaa, niin hän oli jo melko iäkäs. Eli veikkaisin, että noin 60 korvilla. Joten hän oli tämmöistä ikäluokkaa, joka oli elänyt sodan läpi. Ja tämä muisto, mikä häneen liittyy, mikä on seurannut mua läpi elämän myönteisessä mielessä, vaikka siinä onkin pieni oma kolttonen taustalla, niin on sellainen, että niihin aikoihin käytettiin magnetofoneja usein koulussa vielä, mistä kuunneltiin muun muassa Siniristi lippumme laulu. Että juhlapäivänä saatoimme luokan kanssa nousta seisomaan ja tämä laulu kuunneltiin. Ja se oli hieno torvisoittokunta, tämmöinen sovitus. Ja me hartaana kuunneltiin ja siinä tietenkin tuli sitten Siniristi lippumme tavun ja lauseen jälkeen tuli torvet jyhkeästi laulu, soittivat sen tötteröö. Ja kerran tämä sitten tietenkin jäi mun mieleen ja kerran me sitten ilman tätä magnetofonia tuolla noin juhlasalissa koko koulun kanssa laulettiin tämä Siniristi lippumme. Koska siellä ei sitten torvisoittokunta ollut paikalla, niin minä hoidin pienenä poikana tämän torvisoittokunnan osuuden ja juhlavasti lauloin sitten sinne väliin Siniristi lippumme ja töttöröö, jonka johdosta sitten opettaja Maija Anttila oli hieman suutatti ja ohjasi minut juhlasalista ulos sitten kaikkien nähden, koska tähän aikaan suuresti isänmaallinen ja tämmöinen ihminen tietenkin koki sen melko niin kuin juhlavana tilanteena ja tällaisena asiana, minkä kanssa ei pelleillä ei sitten hetkeäkään. Mä jotenkin opin siitä yhdestä kerrasta sen ja tää on jäänyt mulle mieleen ja mulle tää Siniristi lippumme on hyvin, hyvin tärkeä laulu ja mä en enää pelleile sen kanssa, koska mulla on myöskin tämmöinen syvä kunnioitus opettajaa kohtaan ja Suomen itsenäisyyttä kohtaan. Ja tää muisto on jäänyt kantamaan todella, että mä muistan Maija Anttilaa todella hyvällä.